No niin, tervetuloa taas mukaan, rakkaat katsojat. Mä sain just tuossa noottia, että mä aloitan kaikki videot no niin sanalla. Minkäs teet? Ai niin, mä olin jo näin pitkällä. Täytyy hakea tuntuma. Sitten on taas hetki aika, kun viimeksi pelannut. Hups. Tässä näppäis mistä vähän paremmin. Vittu, mä en nyt kunnon asentoa itselleni. Niin voi siipikin. No mikä? Ihmeellisesti jätti Windowsi. Siinä quick save. Niin jo tosta pitää vetää ylös. Oi vittu! Se kääntyi nopeasti. Ups. Jaahas! Tossa kannattaa kävellä mieluummin kuin hiipiä. Ui! Meinas ampuu multa varapattoohjuksen. Nyt mulla ei kyllä mitään hajua, että miten tää tehtiin. Hei, mä olin ruudun toisella puolella. No. Onko tässä pimeätä? Ei. Onko tässä pimeätä? Ei. Onko tossa on pimeätä? No, me et voinut nähdä. Onko tässä kohdassa mitään muuta, kun tää on vaan ihan helvetin vaikea järjestyvä. No. Joo. Risti tulee. Piti hiipiä. No, veti ohi. Mä oon kyllä kiinnostunut tietää, mitä tuolla toisella puolella on. No. Tylyydessä toissakin. No. No se ei sitten lyönny sitä. Pasikohan tuohon enää syppäämään. Mulla ei mitään hajuttamin. Moi. Tää on varmaan seuraavat pari videoa tämmöstä. Miten sä tolleen käännyt? No. Joo, ei sitä pääse. Ei tässä ikään pääse minnekään. Hm.
No. Ei hui. Juossu. Mitä tulla on? No. Minne mun pitää mennä? Hups. Joo, mä tuun takas sitten, kun mä oon keksinyt, että mitä tässä pitää tehdä. Ei mene koko video hukkaan. Joskohan tää nyt taas nauhoittas. Hitto, pisin... No, piti siis tehdä niin, että tuossa vaan niinku... Mä en kyllä enää pääse tuonne, mutta... Se piti vaan tietyllä ajatuksella päästä hyppäämään ja sitten vaan juosta tänne näin. Tässä ei sitten muuta kuin lummoota vaan tuo. Mä pisin tähän oikein saveen, että ei ku tommoset jatkuu, mutta ei kats sitten. Mä ajattelin, että se on, ei olisi mennyt sen kuin yksi evi yli. Mutta nyt palataan tuo. Mä en muista yhtä, että mitä tässä piti sitten tehdä. Mikä oli tämän tehtävä, mitä tässä piti tehdä. Hetkonen, tää vähän bugaa tää värit. Sitä siihen kuiksi ei huudeta. Kuiksi Secure Joan. Mitä tulee video? Tai tulis. Plats. Nyt kokeillaan vaan juosta pois. Olikohan täällä joku? Ei. Se tyyppi nyt teki vissi itsemurhan tai jotain. Ai. Typerä lait. Hei, tää on kiva. Tuolla taas on se junia. Tuosta ei varmaan päässy. Hei. Tunne varmaan pitää mennä, joten... Mä kato, me ollaan nyt täällä. Feko Executive Office ja Solstorm Brewery. Tuo Solstorm Brewery oli kyllä kaikkein helpoa. No, missä oli Piero? Ai niin joo, X oli vanha nappi. Käydään pusauttamassa tämä peltiheikki täältä. No, hei.
No voi. Joo, okei. Tuo on vissi just se kolmonen. Mä jostakin nettisivulla luin, että tässä on se nelonen ja vitonenkin. Nyt tonne muuten pääsee. Pelin viimeinen paikka. Hä? Ei sit.